Hei, olen Tanja Kähkönen Euroopan metsäinstituutista. Tässä esityksessä kerron lyhyesti siirrettävän paikan päällä tilatasolla käytettävän hiiliuunin prototyypistä, innovaatiosta, jonka on kehittänyt maaseudun innovaatioryhmä, eli EIP-ryhmä, Ingeca Italiassa. Siirrettävän hiiliuunin prototyyppi on ForestFor EU-hankkeessa tunnistettu metsien ei-puuaineisiin tuotteisiin liittyvä innovaatio. Siirrettävän hiiliuunin prototyyppi paikan päällä tilatasolla tapahtuvaan tuotantoon. Taloudelliset ja sosiaaliset muutokset sekä ilmastonmuutos ovat rasittaneet kastanjanviljelyä Toskanassa, Italiassa, jossa kastanjanviljely tapahtuu pääasiassa perinteisin menetelmin. Ikääntyminen, kastanjatarhojen fysiologinen heikkeneminen ja tuholaisinfektiot kuvaavat kastanjatarhojen nykyistä tilaa. Kastanjan viljelyn elvyttämiseksi ja mikrotoimitusketjujen rakentamiseksi maaseudun innovaatioryhmä eli EIP-ryhmä Ingeca Italiassa on kehittänyt siirrettävän hiiliuunin paikan päällä tilatasolla tapahtuvaan tuotantoon. Kaavioita ja valokuvia siirrettävän hiiliuunin prototyypistä löytyy Ingeca-hankkeen verkkosivulta www.psingeca.it. Miten siirrettävä hiiliuuni kehitettiin? Siirrettävän hiiliuunin kehitysprosessi oli osallistava prosessi, jossa paikallinen yliopisto johti suunnitteluprosessia yhteistyössä maaseudun innovaatioryhmä Ingecan kumppanitilojen kanssa. Siirrettävässä hiiliuunissa käytetty puumateriaali on kooltaan ja kosteudeltaan epätasalaatuista, koska se on peräisin kastanjatarhojen hoidosta. Puumateriaalin epätasalaatuisuus otettiin huomioon siirrettävän hiiliuunin suunnittelussa. Ennen kenttäkokeiden aloittamista toteutettiin useita puun hiiltymistestejä ja muutoksia prototyyppiin, jotta saatiin paikallisiin olosuhteisiin ja viljelijöiden tarpeisiin sopiva uuni. Siirrettävä hiiliuuni painaa noin 900 kilogrammaa ja se on valmistettu säänkestävästä teräksestä, Corten teräs. Miten siirrettävän hiiliuunin prototyyppi toimii? Siirrettävässä hiiliuunissa puuhiiltä voidaan valmistaa kahdella menetelmällä, suoralla ja epäsuoralla menetelmällä. Suorassa menetelmässä puumateriaali joutuu suoraan kosketukseen tulen kanssa ja epäsuorassa menetelmässä puu sijoitetaan 3 eri astiaan uunissa niin, että puu ei ole suorassa kosketuksessa tulen kanssa. Suoraa menetelmää käytettäessä hiiliuuniin voidaan täyttää 400–600 kilogrammaa, noin 3 kuutiota puuta. Epäsuorassa menetelmässä puun määrä on puolet tästä, eli 200–300 kilogrammaa, noin 1,5 kuutiota. Suorassa menetelmässä puu asetetaan pystysuoraan asentoon. Epäsuorassa menetelmässä astiat voidaan täyttää erikokoisella puulla, myös hakkeella ja oksilla. Puuhiilen valmistus suoralla menetelmällä kestää 8–14 tuntia ja epäsuoralla menetelmällä 6–9 tuntia. Jäähdytysvaihe molemmilla menetelmillä on 12–36 tuntia. Suorassa menetelmässä lämpötila vaihtelee 250 ja 450 asteen välillä prosessin vaiheesta riippuen. Epäsuorassa menetelmässä lämpötila vaihtelee 250 ja 380 asteen välillä. Hapen virtausta ohjataan siten, että prosessin loppupuolella happea on vähemmän saatavilla, jotta hiili pysyy hiilenä eikä pala tuhkaksi. Hiilen saanto on 20–26%, kun käytetään suoraa menetelmää. Epäsuorassa menetelmässä saanto on 22–26%. Mitkä ovat mahdolliset hyödyt? Kastanjatarhojen terveydentilan parantamismahdollisuuksien lisäksi
Ingeeka-hankkeen tavoitteena oli luoda uusia tulonlähteitä kastanjanviljelijöille ja muille maaseudun asukkaille. Kastanjan karsintajätteiden muuttaminen hiileksi tai biohiileksi tarjoaa yhden uuden tulonlähteen maaseudun asukkaille. Sen lisäksi, että siirrettävä hiiliuuni on suunniteltu helposti käsiteltäväksi sekä kooltaan että käytöltään, myös hiilen tuotantoprosessi on suunniteltu kestävän vain 1 työpäivän. Siirrettävä hiiliuuni voi edistää maatilojen monipuolistamista, tarjota lisätuloja viljelijöille ja parantaa kastanjatilojen kasvinsuojeluolosuhteita. Lisätietoja siirrettävän hiiliuunin prototyypistä löydät ohessa luetelluista lähteistä. Ensimmäinen lähde on käsikirja projektin tuloksista ja muut lähteet vievät sinut Ingeeka-hankkeen verkkosivustolle. Kiitos ajastasi! Tervetuloa tutustumaan myös muihin Forest for EU-hankkeessa tunnistettuihin innovaatioihin Forest for EU YouTube-kanavalla ja olemaan myös muutoin yhteydessä Forest for EU-hankkeen kanssa.